Seuraavaksi Pirkko Kuusala puhuu vammaisten asiaa ja hän puhuu tuossa lavan edessä turvallisuussyistä. Eli nyt olkaa tarkkaan kuulolla, kun Pirkko aloittaa. Ja tehkää tilaa vähän siihen nyt siihen lavan eteen. Kiitoksia. No niin, vammaisen asema on yleensä juuri tällainen, eli saa puhua niin kuin pöydän alta. Ja esteettömyys on kuitenkin meidän hallituksen säästölistoilla. Me halutaan ilmeisesti tinkiä esteettömyysvaatimuksista niin, että talous tulee kuntoon. Vammaisten selkänahasta lähtee kaikki rahat, millä tämä maa laittaa kuntoon. Meillä on kuitenkin niin, tämä on selkeästi tämmöinen, että me pystytä osallistumaan, ei pystytä viemään meidän asioita eteenpäin, koska meille ei luoda mitään paikkoja, missä me voidaan aidosti olla niin kuin tuomassa meidän asiaa. Meidät tehdään mykiksi, näkymättömiksi ja kaikkien jaloissa pyöriviksi. Toinen asia, mikä mua vähän ihmetyttää, on se, että YK-vammaissopimusta kovasti puuhattiin viime hallituksen aikana. Ja kuinka ollakaan, ei se enää tullutkaan hallitusohjelmaan. Ministeriöstä kerrottiin, ei tiedetä, tuleeko se enää sitten uudestaan. Eli ei me saada näköjään mitään aikaiseksi. Vammaisten kohta on siinäkin mielessä huono, eli moni meistä joutuu jo heti nuorena eläkkeelle. Eli kaikki puheet eläkeläisten tulojen leikkauksista koskevat meitä vammaisia ihan siinä, missä eläkkeelle joutuneet vanhemmatkin ihmiset. Lisäksi näiden kaikkien leikkauksien, mitä tulee niin kuin heikossa tulotasossa oleville ihmisille, ne tulee koskettamaan myöskin vammaisia ihmisiä. Ihan samalla tavalla me maksetaan vuokria, ostetaan ruokaa, mutta kaikkien näiden lisäksi me vielä joudumme ostamaan palveluita, joiden asiakasmaksuja on tarkoitus nytten nostaa. Eikä meille anneta töitä! Ei meille anneta kyllä töitäkään, eli ei meillä ole mitään mahdollisuutta parantaa meidän asemaamme, vaikka mitä yritettäisiin. Eli me olemme tukiaisten varassa ilman, että meidän omalla ponnistuksella saataisiin juuri mitään muuta kuin ehkä kuntouttavaa työtoimintaa. Ja se tarkoittaa 9 euron kulukorvausta, joka on kyllä melkoisen pieni. Kuntien valtionosuuksia tullaan varmasti myöskin pienentämään, koska meillähän on nyt hallituksen asettama tavoite siitä, että kuntien tehtäviä myöskin pienennetään. Eli sieltä otetaan normitalkoissa sitten pois turhia tehtäviä. Tämä tarkoittaa myöskin sitä, että vammaisten palvelut, jotka järjestetään kuntapuolella, niin on, eli kuntapuoli tulee tekemään suurimmat säästöesitykset vammaisten palveluista. Nyt jo kunnat ovat melkein joka puolella Suomea ottaneet jo etuottoa tästä ja tiukentaneet henkilökohtaisen avustajan saamista, kuljetuspalvelujen saamista, joka tarkoittaa sitä, että vammaiset jäävät kotiin, eivätkä voi osallistua eikä harrastaa. Tämä on melko kallista, jos ajatellaan, että meille tuotaisiin palvelut sinne meidän luo. Jos kuitenkin vaihtoehtona voisi olla se, että me itse teemme kaiken sen, mitä me pystymme. Osallistumme, harrastamme, käymme kaupassa ja kävisimme myös töissä,
mutta se edellyttää tietenkin myöskin työelämän kehittämistä niin, että myöskin henkilöt, joilla on rajoituksia, ovat yhtä hyviä työntekijöitä kuin kaikki muutkin. Jotenkin musta tuntuu kyllä, että meidän hallitus ei nyt oikein ymmärrä vammaisten asemaa. En osaa sanoa, että onko ylimielistä sanoa, että asiantuntemusta puuttuu. Mun mielestä pitäisi nyt kaikkien sitten lähteä tekemään semmoista Suomea, että jokaiselle löytyy paikka, myöskin vammaisille ja kaikille muille. Kukaanhan meistä ei tiedä, että kenen porukoihin huomenna kuulut.